Muotoilun ja tuotekehityksen tavoitteena on oikeastaan 4 asiaa. Rento potilas, tehokas työnkulku, terve lääketieteen ammattilaisryhmä vielä vuosikymmenien työskentelyn jälkeen ja semmoinen pitkäaikainen tai ajaton muotokieli, koska nämä laitteet on käytössä ja markkinoilla jopa 20 vuotta ja vielä globaalisti yli 100 maassa. Planmeca Sovereign, joka on meidän hammashoitokoneiden lippulaiva. Sen avainsanoja on mukautuvuus ja soveltuvuus. Planmeca ProMax 3D ProFace. Hampaiden kolmiulotteinen röntgenlaite, joihin on nyt lisätty kasvojen valokuvaus kolmiulotteisesti, jolloin röntgenkuvaa voidaan yhdistää pehmyt kudokset ja kasvot. Planmeca Groupin tuotteissa kaikissa on tärkeää rento potilas. Jos potilas on rento, niin yleensä siitä tulee myös onnistunut siitä koko tapahtumasta ja muotoilun keinoin voidaan just tähän vaikuttaa. Eli se, miltä laite näyttää, millaisista materiaaleista se koostuu. PlanMed Verity, meidän uusin tuote, raajankuvauslaite, joka on täysin uniikki, pienempi laite, jolla saadaan välittömästi parempia kuvia kuin mihin ollaan yleensä totuttu. PlanMed Nuance Excel on meidän uusin täysin digitaalinen mammografialaite. Se erottuu muista markkinoilla olevista laitteista muun muassa pienen kokonsa ja liikuteltavuuden ansiosta. Kaikille näyttelyssä oleville laitteille on myönnetty muotoilupalkintoja. Joissakin maissa näillä palkinnoilla on isokin merkitys ja esimerkiksi Italia ja Ranska, niin Planmecan laitteet ovat markkinajohtajia. Planmeca Group on suomalainen perheyhtiö. Yritysrypäs, joka tekee kuvantamis- sekä hoitolaitteita niin hammaslääketieteen puolella kuin sitten lääketieteen puolella. Sijaitsee Helsingin Herttoniemessä, eli kaikki tuotekehitys, tuotanto, kokoonpano ja pääkonttori.